elukka tuolla on. Majaava. Usaukkokosa, mikä tuo? Katokki. Täällä luontodokumentissa, tänään Potun luontodokumentissa katsomme, onko se saukko. Mikä on tämä elukka? Katsokaa tätä luonnon ihmettä. Se on tullut jäälle justiinsa nainin jälkeen vilvoittelemaan. Oikein tarkasti jos katsomme, niin voimme nähdä vielä mälliä sen pienessä pippelissä. Nyt se meni takaisin veden alle, ehkä jälkiliukkaille. Onko se nousemassa jälleen pintaan? Tuolla näemme sen pään. Oho, ehkä se on saanut tänä iltana tarpeeksi pimppiä. No niin, nyt tästä ollaan jäällä. Ollaan taas menossa pilkille. Termarikahvit on mukana ja sähkötupakkia höyrytellä. Ja sähkötupakilla mennään. Tosiaan nyt en oo enää oikeita tupakkia poltellut, että tällä on mennyt. Tämä on hyvä laite ollut. Jonkun verran on vettä tuossa jään pinnalla. Mutta ruvettapa siitä koettelemaan. Narromma. Ahvenia. Joo, kahvit tuossa. Kahvitaula tuossa oli. Ei tuossa vielä kummas. On tuossa muutamia tullut ahvenia. Minä tieltä kävin vähän tieltä piävystä kohta. Minä lähden nyt takaisin kohta tuohon, mistä minä nyt yleensä on suonut, mutta minä tässä eri paikassa kävin vähän testomassa. Kaavempana. Nyt tuli vähän julumempi ensimmäinen. Tuo nyt tuli isoin mitä sai. 70 siinä pitäisi suunnille olla. 5, nyt minä menin sekaisin. 5, 6, 7, 5, 8, 5, 9, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68.
6, 9, 70, 1, 2. Jos se etti tää kolmikko, niin onko siinä samaa verran kuin silloin yhtenä kertana? Hetki, tää kolmehän niitä taas olla silloin. Mutta semmonen se on, kyllähän ihan nyt tyydyttävästi tuli. Ihan tyydyttävästi niitä nyt tuli, mutta ei mennyt. Mutta oli mukava olla taas pilkillä. Nyt lähdetään kotiin. Joo, tiellä päästään saavuttaa koppi. Perkele. Oli hyvä kalareissu. Katso, että missä vaiheessa sitä kerkiäkö sitä tänne videota tekemään. Kyllä. Katsotaan. Katsomme. Tuleeko tänään vain huomenna? Katsomme.